Maanantai, kello 12. Mitähän sitä tekis? Tilataan pizza. No sehän on justiinsa näin. No niin, katsotaas mitä täältä löytyy. Vanha kunnon ruskea. Kanakebappi. Jalapeno, valkosipuli. Ihainaa se löysä pohja, ei se mitään. Täytettä näyttäisi olevan aikamoisesti. Reunat hyvä. Katotaas toinen, kun sit kun syö pizzaa, niin ottaa kaksi. No niin. Nyt on. Parempi pohja näyttäisi olevan tässä. Reunat kanssa. Näyttää just siltä, että on ehkä inasen unohtunut uuni, mikä on pelkästään hyvä juttu. Halloumi, kanaa, paholaisen hillo, basilika, mitä ei kyllä tässä ole, mutta pitäisi olla. No, ei se mitään, kaikkea ei voi vaatia. Näyttää ihan pizzalta. No, katsotaas. Slicea löytyy. On kyllä aika kookas. Paljon täytettä näyttäisi olevan kyllä pitsussa. Siitä niin, pikku taittoja. Otetaan sama syssy toinen sukula, ettei kerke käy mitään. Jyrki! Tsekka! On hyvä. Herra sukula on tyytyväinen. Pohja on kyllä. Pizzapohja itsessään on varsin hyvä. Täytyy sanoa, myö kuullut kyliltä, että tuolla tehdään itse pohjat. Itse taikinapallo duunataan, niin sen kyllä huomaa. Koska tässä on, me uskaltaisin väittää, että tässä on niinku Lappeenrannan paras reuna ja pohja. Eli taikina on piru hyvä. Otetaanhan sitten tässä oli aurajuusto kebabbi. Kanaa, valkosipuli. Täytteitä on aika hevistä tässä toisessa. Toisessa oli paljon maltillisemmin. Tässä on kyllä tämmönen pieni piirakka-efekti. Ei huono. Kyllä se seurajuustokin löytää, kun oikein etti. Mutta. Nämä palat on kyllä ihan julman kokoisia. Huhhuh. Tästä se olisi varmaan ihan oikeasti. Tästä numero 16 pizzasta, niin tästä söisi varmasti kaksi aikuista. No eikä söisi, mutta isoja nää kuitenkin. Hyvin pysyy pohja kasas, vaikka ihan törkeen määrä täytettä. Kuten näemme, niin tässä on yksi perustavanlaatuinen ongelma. Kebappi on laitettu ennen uunitusta. Ei se nyt, no se ei ole kuivanut. Mikä varmaan johtuu tästä, kun tätä juustoakin aika paljon, niin se on päässyt muhiin siellä rasvas, mutta itse pidän siitä, että se laitetaan vasta kun ottaa uunista, niin sen jälkeen siihen päälle se on semmoinen mehevän näköinen. Juustoa on aika paljon. Oman maku olisi vähän pienempikin riittänyt. Valkosipulia täällä on kyllä niin kuin muillekin jakaa, joka on todella hyvä juttu. Sitten pääsemme yhteen perustavanlaatuiseen ongelmaan, joka on sama kuin joka paikassa. Ja kuten kaikki sen tiedämme, niin sehän on se, että tomaattikastike ei maistu miltään. Mutta on siis, ei ole parempaa pohjaa, me en ole nähnyt vielä, ainakaan Lappeenrannassa missä. Kaikille ihmisille suosittelen paholaisen hilloa muovipurkkiin. Isontaa hiukan sitä rööriä, mistä se tavara tulee, niin mahtuu nämä pikku paprikanpalaisetkin sieltä ulos. Ei tarvi lusikalla lapata. Vähemmin tiskiäkin. Helppo ottaa sieltä kylmästä ja tsit. Katsotaan paljon tää maksaa. Halloumi pizza oli 15 euroa. Tuo lihapiirakka pizza oli 12. 12 euroa hintaa toi lihapamaus, niin ihan jees. 15 euroa tästä. No. Mutta tässä on nyt se homma, että nykyisin
Kyllä se joka paikassa maksaa ja kaikki pizzat ihan sama, onko hyvä vai ihan paskaa, niin ne alkaa olemaan se, no ne alkaa olemaan muutama euro liikaa. Kun niinku 15 vuoden sisällä suurin osa pizzoista, mitä myös syödä Suomessa, ne ei ole kehittynyt mihinkään päin, ei varsinkaan sinne niinku hyvää päin. Mut silloin kun me aloitin syömään pizzaa joskus yläasteella, Star Kebabissa esimerkiksi, niin liekko maksoi 7 euroa pizza. Hiina ja hiina. Nyt kaikki maksaa 15 euroa ja tupla hinta ja laatu on sama. Aika hirveä kehitys. Voi voi. Ihan itku tulee, kun ajattelee. Lappeenrannan paras pohja, Lappeenrannan parhaat reunat. Omaan makuun liikaa juustoa, liikaa täytteitä, tomaattikastike. En voi sanoa, että tässä on tomaattikastiketta, koska en maista sitä. Kaiken kaikkiaan ihan positiivinen kokemus, mutta vähän liikaa kaikkea. Siis tää pohja ja reunat on niin hyvää, että tämän päälle pystyisi kyllä tehdä niinku Lappeenrannan parhaa pizza varmasti. Pikkuviilauksilla, niin nää on kyllä niin priimaa, että ihan hiljaiseksi vetää. Loppuyhteenvetona. No yksi pizza riittää niinku ruuaksi aivan varmasti yhdelle aikuiselle. Minulla oli tossa puuro alla, minkä mä olin syönyt aamulla. Sit käynyt vähän jumpalla. En jaksaisi välttämättä syödä kokonaan ilman, että tulisi ihan helvetin huono olo siitä. Tuli ihan täys. Aika samalla niinku kaikki muutkin Lappeenrannan OK plus paikat. Mut reunat ja pohja on kyllä ihan pirukkova. Plus tämä aurajuusto tai joku aurajuuston kaltainen juusto maistuu. Mikä on todella harvinaista. Sanotaan nyt näin, että 12 euron pizza, 7,5, ihan ei tarvitse pettyä. 15 euron pizza, 7 pistettä. Ihan jees, mut hintansa väärätti ei ole. Käynkö uudestaan? Kyllä varmasti käyn. Ei muuta. Kiitos ja hei.